Miedon Metalli valmistaa ja myy korkealaatuisia, kestäviä teräksisiä ovia sekä ikkunoita Etelä-Pohjanmaalla Kurikassa. Tuotevalikoimamme kattaa monipuoliset teollisuusovet, jotka soveltuvat julkisiin rakennuksiin, teollisuusrakennuksiin ja maatalouksiin. Vaihtoehtoja on monia pariovista taitto-oviin ja liukuovista erikoisoviin. Myös yksityiskäyttöön, kuten autotalleihin, valmistamme toimivat ratkaisut asiakkaan tarpeiden mukaan. Tarjoamme lisäksi kaikki markkinoilla olevat pinnoitusmateriaalit sekä tarpeen vaatiessa hoidamme myös tuotteiden paikalleen asentamisen. Miedon Metalli, ammattilainen alallansa jo vuodesta 1969. Teemme myös metallialan alihankintaa.